Oletko ikinä ajatellut, miltä tuntuu lyödä jotain ihmistä puun oksalla? Kokea yöpäiväs aikaan? Laula kerjokea tunteja tuntemattomien kanssa? Tervetuloa Suomeen! Suomi on paikka risutua alaisti tuntemattomien kanssa ja istutua kuumassa ja hien täyttämässä huoneessa. Paikka hietää löylyä kiukalle tai nosta koivun oksaa ja piskata tuntemattomia vireläsi. Samalla kun olet täällä, voit matkustaa Lapin ja kokea päivät ilman yötä ja yöt ilman päivää. Kohti vuoden loppua katso taivaalle ja koe luonnon pensele työssään revontulet. Ota matkaa Rovaniemelle katsomaan joulupukkia. Varmista vain, että ota takkisi mukaan, koska siellä on kylmempää kuin mistä tulet, paitsi jos tulet Siperiasta. Jos olet kiinnostunut oppimaan saamea, puhumaan paikallisten kanssa Lapissa, huoli pois, se ei ole vaikean kielimaailmassa. Se titteli menee suomen kiele. Tule Suomeen, kasvavan lohtullisen hiljaisuuden maailmaan.